Huomenta kaikille, me ollaan Unnudemo, minun nimeni Joonas. Juuso. Ja tervetuloa jälleen Bratorsa Tale of Two Sunsin pariin. Ärsyttävä pikkuveli ja ilkeä isoveli. Rauhallisempi isoveli. Toiminta jatkuu. Viimeksi trollihan meitä heitteli tonne. Kalliolle. Ja, nyt ja näköisen heittelee minun nytkin. Mitä se teki? Okei. Okay. Ah. Mine turn. Minun vuoro. Ja tosiaan tämä on peli, jota me pelaamme. Tipuu! Pelaamme tässä yhdessä yhdellä ohjaimella. Tipuu! Kiitos. Ja väärästi kohti. No! Voi mie tosta reunaltakin tippu, jos ei halut. Haluan testata. Haluan, niin mekin haluan nähdä mitäkään. Ja tottakai pikkuvelet on niin rastu. Whee! Ja mustarut. Loading. Se oli ei niin, mitä se nyt sanois? Lilla Brure Dött! Ei niin, siis... Niin, mitä? Mä hävitin sen sanan. Se ei ollut niin eeppistä. No. Tavallaan, tai siis se oli vaan mustavaruutta. Et saanut minkäänlaista niinku tyydytystä siitä. En. No. Mitä jos mä olisin mennyt nopeammin, niin olisit tippunut tossa? Hyvin mahdollista. En tiedä. Alright. Kallioille kukkulaille minä tulen. Minä... Mitä se tapahtuu? Rolli tulee sieltä. Elää tuu. Kata veri, sillä kasvaa ihan... sieniä selässä. Voinko mä ihan alle? Heitä mut. No. No. Alright. Whee. Hyi sieniä. Sienet on paha, ei minä tykkää yhtä. Koostumus on aina vääränlainen. No se on vähän semmoista nihkeä, mutta me on itse asiassa alkanut vähän... No en nyt tykkää sienistä, mutta pystyn syömään niitä, paitsi pizzan päälle. Se on kyllä itekin on opetellut siis varsinkin grillihommi. Jaha. Mikä tää? Ei! Vääi! No mut ku... Pikkuveli! Jaha, se oli tämmönen. Kit. No, mitä? Miksi? En minä tiedä. Mitä? No, iso velet ensin. Vaikka heikoille jäädä. Vai mitä se meni? Se on itse asiassa naisten. Potki! Voisko talsi? Sormille. No, nyt voi jatka matka. Alright. Nyt minä en uskalla tehdä mitään. Varmaan pitää sitä rollia otella tuolta. Nää menee alle! Kaikki on hidasta. No. Nää! Me voi sille... Thank you! Minäpä saan kiinni tästä. Silti en. No kai nyt kun se oli lähempänä sitä silleen niinku sillä puolella olit. Mitäs nyt? Potki! Daa! Niin potki! Daa! Totta kai daa. Minä olen tästä. Ai! Jotain sinne niin. Päin. Kettu te jopa! Mikä tuolla oli? Kanta. Pervätiä! Bye. Mitä nyt tapahtuu? Niin. Mä laitan uimaan. Ei! Mutta kun ehtäisi ei osannut uija. Nähäs! No. We are dead. Trolli teki pommin. Ei niin tälleen. Kiitoksia. Bams away! Se oli se peli sitten. No kyllä tää... Pikkuveli hukkuja. Kyllä tää näyttää jatkuva. Joo. Vaan valkoista. Se on luolla. Eikä. Kyllä. Oh. Ui, isoveli, ui. Show me how to swim. To the other side. Ois hukkunut tuohon rantaviivalle. Ois vaan.
Hei, me on kolmesti tippunut ja se vieläkin toivot, että me hukkuun. No kun on rasittavaa pikkuun. Et ette nyt mitään rasittavaa tällä kertaa. No, siitä voi olla eri mieltä. Mitä? Joo, joo, mennään nyt. Oi, oi. Ollaan tunnelissa. Aha. Voidaan. Puzzle. Jaha. No, menen tästä. Aha. Alright. Ja... Penkki! Penkki! Minun pyllyni ensin. Se on arvokkaampi. Mutta onhan se kato, että jos on isä kuningas, niin tota, silloin vanhemmasta pojasta tulee seuraava. No se on kyllä totta, mutta jos katsotaan... No joo, ei katsota sitä, mitä minä meinasin sannu. Jahas. Ei oo mitään vaikka. Mennään vaan tähän ja... Sitten vaan näin. Die. Ei. No kyllä on hirveen murhaimonen tänne. No vähän on semmonen. Vaikuttaako sinun väsymys noin paljon? No joskus vähän. Plus et me ei juonut jo melkein 2 pannua kahvikin. Jaa, että sulla on vähän niinku tommonen väsymysenergiaa tapissa. Niin siis semmonen väsymys ADHD. Tästä minä en pidä. Tiedätkö mitä mä tiedän? No kyllä on hirveen murhaimonen tänne. No vähän on semmonen. Sit se pysähtyy. Alright, no niin. Kato. No niin, mitä tehdä. Täällä on kuule kaiken näköistä. Ei tässä on mitään. Elikkä se on niinku... Kaasku tänne. Kop. Nyt mä ehkä hiffasin. Täällä oli kato tämmönen. Ja sitten meidän pitää taitella tää sinne. Putkin tiedosta. Vai? Emme varmaan päästä tästä. Mä luulen, että meidän pitää mennä täältä. Hyvin mahdollista. Ja sitten taistella sinne. Joo, mä vaan luulen, että tässä on enemmän tilaa sitten. Että on... No se voi olla. Mä luulen, että me mennään tänne. Jep. Tää on ihan kuin muuttohommus. Jep. On tullut kannettu muutama sohva ja pesukone. Ja menen tänne. Ja menen tänne. Noni, näin se meni. No, kato. Huomaa, että ollaan tehty tätä aikaisemmin. Kyllä. Onhan tässäkin joku. Siitä. Sinä voit mennä sinne. Joo, ihan helposti. Ei mitään ongelmaa. Mitä ongelmaa? Joo, sohva on käännetty oikein. Alright. Ja luultavasti sitten tähän paikalle, mihin se pikkuveljen pää piti mennä. Se on viitsi, enää. Oot tosissaan. No, päästiin yli. Joo, no niin. Aiko vetiä päin? Sohvanmuuttopuzzle on tehty. Kyllä. Seuraavaksi kannattaa varmaan pesukone. No en tiedä, näyttää jotenkin jo eroita. Tota ainakin näyttää, että pitäisi työntää. Jaa. Ehkä toinen seuraavaksi. Pitää varmaan kääntää toisinpäin. Miten te kääntyy? Niinku... No, kai se kääntyy. Kääntyy! Joo joo! Yritän! Ei, väärä suunta! Joo, onnistu. Noni, joo. Ei. Noni, joo! No. Do the bridge! Se oli ihan harvoin se vaikea. No oli joo. Koordinointikyky ei nyt ihan meillä toiminut. Oliks tässä se huutanappula? Oli. Daa. Onkohan minullakin huutanappula? Tataa.
Raaputan päälle. Ei, mutta kun se on kato tälle. Ei, aina kun se osoittaa sinun, minä yritin osoittaa kalliota alas. Mutta aina isoveljet on tota... vähän... miten se on? Niinku... kiusaa pikkuveliä. Tolla... no ei ne tolla tavoin kiusaa. No kyllä mulla kiusasi isoveli. Noniin, käytä voimas! Yritän. Että mä voin... aina sen... tämmösen juttu. Whee! Nyt se tapahtaa nyt. No miksi mä niin tekisin? Koska olet rasittava pikkuveli. Ei se tapahtunut. Huhu. Jännää. No ei. Okei, ehkä me yritetään olla parempi isoveli tästä eteenpäin. Hei, kato. Siellä on Kimli. Jörki kaivaa kultaa. Joo. Vettä! Kaloja! Kaloja! Kultaisia. Herran jumala. Miksi ne hohtaa? Se on joku traufi selkeästi. En tiedä. Voiks nää, että jyrkän tätä alas? Mihin on semmosen kalan? Mennäänkö eteen? Mennä vaan. Ei se. Ja tosta muuten tuu mitään. Niin, koska me muuten jää. Miettimme loppuun. Paitsi, että meidän pitää kertoa varmaan toisella puoleen tästä läpi. No niin, tossa, tossa kanssa tota, tuolla oli. Eikö mä tultu siihen? Joo, mutta siellä oli toinenkin reitti. Niin, kato siellä. No tää vaan vetää ympäri. Aha, kato penkki. No, maisemia. Kyllä. Ensin kun mennä. Wiii! Kyllä oikeasti hankalaa tällä yhdellä ohjaimella. En mä tiedä, tää on ihan hauska. No se on, on tää hauska, mutta samalla vähän hankalaa. Ei vitsi. Joku... kumminpäin. Näin. Naps. Ei estetä. Ei minkään näköisiä estetä. Minä otan kiinni. Ota oma vuoros. Nei! Ota o... apua. Miten... minne... No minä on nyt niinku... aha, se mennekin tonne. Me luulen, että se vaan niinku... vie jonnekin unholaan ja... sitten vaan alle ja... unohduksiin. Oppa poika. No niin. Tuppa tänne. Koko ajan. Hopla! Etitän sitä elämän eliksiiriä. Iskäli. Jaha, tämmönen puzzle. No niin. Yes. Kiitos. Oi, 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 sun tonne. Joo, ei se mitään, me päästä irti. Koota jouta eikä juokse. Ehkä. Kiinni. Noniin. On! Almost. Almost you were going to kill me. Almost. No. I'm going, rolling. Yes. Nyt se on näköjään pakko. Päätään mitään. Ah, et new war. Kyllä. Nyt minun kirjaimellisesti pelottaa. Right. Hei hei. Bye. Menin ties. Menin tiesin. Joo. Menin. Sitten me tuun peräs. Kohan minä kysyn jotain joskus. Trolleja ainakin. Paljon liikenteessä. Se pyöritteli sitä koko ajan. Wii. Tää. Alright, elikkä... milloin sitä on muuta? Yeah. Noni. Kettinkiä. No, ota kiinni no, siitä. Ei, ota! Noin. Back to business. Whee! Tekis mieli tiputtaa tuolla. Älä. Se on vaan mustaa ruutu. Jos lukee loading. Kyllä. Totta tuokin. Ja ei päästä eteenpäin. No. Kiippä. No. Come on! Sä oot iso veli, sun pitää näyttää malli, miten se tehdään. Mut kun pikku veli menee jälkeen. Ai ai.
Alright. Puppeteerusta. Ylös. Yhä ylemmäs ja mä yritetään, joka tollemme kiivetään. Elder Scrolls Buzzle. Ei olekaan. Eiku eka ajattelin tästä aukeaa joku random ovi, kun kummatkin vetää. Me jäi jumiin muuta. En jäänytkin. Äsken jää vähän se. Varmaan tänne. Kyllä on kädessä aikamoiset voimat, kun pitää olla, kun roikkuvat tuolla ja hyppivät. Penkki! En mä tiedä, onko tää joku tallennuspiste, mutta... No, en mä halua sitä siellä, ne trollitörkit. Kaivaa guldansa. Vannat kunnon gimlit. Tartu siihen. No! Tyn, tyn, tyydy, tyydy, tyn, tyn. Äh! Tyn, tyn. Äh! Moi. Tyn, tyn. No. You okay, bro? Haastava putton yhdistä. No. Kiva, kun sä ajoitat kaiken ennen kuin mä edes tuu sieltä toiselle puolelle. Mä en hajottanut vielä mit. Alright. Wii! Mitä on tapahtunut? Siis hei, mä tehty peettävä kiinni. Se on vaan seistä ja sama aika pelottava. Luuletko, että sulla käsivoimat tommosessa vauhissa riittäis? Juu, ei todellakaan. Oua, oua. Joo, odotettavissa oli jotain. Pikkuveli mennyt teiltä! No koko ajan yritän! Mini! Kerrankin! Ole hyödyksi ja juokse! Koko ajan! Jättää! Muutinko se vaan jättää? Ilmeisesti. Mut sehän Japania tarkoittaa iloista. Kyllä. Nähä. Tätirölli. Tätirölli. Tätiröllen. Oliko se nimi Jätää? Lukko. Oho. Iso lukko. Jaha. Jaha. Aha. Nyt. En sano mitään. Nyt tulee bossaparta ihan selvästi. Ei jaksa. Vai pitääkö minun? Nyt tulee bossaparta ihan selvästi. Jätää. Jätää. Aika tuu isoveljellä voima. Aha. Ei riitä. Okei. Eli siellä lähdet houkuttele sen. Goodbye. Aina. Hyvästi vaan. Niin, ja suoraan pakaraan. Samaa reittiä takaisin. Annat sen mulle. Okay. Noe. No. Mind key! Me yritän huutaa täällä, että täällä. No. Noniin, se minun pitää varmaan käydä. Koska sulla ei ollut voimia. Niin. Noin. Sieltä tuli... Röllitäti. Jattarouva. Ja lähtee vaan haneen. Niin mitä me tehdään? En me päästä noin korkealle. No niin. Reilu kerro. Niin meillä on tommonen... iso ruma rölli tuolla toisella puolella. Ja... Hei! Hei! Älä huuva! Enpä! Kiitos. Pikkuveli. Okei, okay, eli... nyt mä tiiän. Se et jakso vettä sitä. Mie pääsit tänne. Mee tonne häkkiin ja pakene sitten toiselta puolelta. Mie aukosen tän luukun. Näin mie luulee, että menee. Olen joskus pelannut siis peliä läpi, mutta en muista.
Se pitää huuttaa sulle. No. Nyt. Se oli itse asiassa yllättävän yksinkertainen. Harmittas olla sinä. Mitä? Harmittas olla tuo troll. Mm. No nyt se jattarolli auttaa meitä sitten. Niin kerrankin. Isoveli ensin. No. Nopeammat ensin. No koko ajan. Kun en päässyt eteenpäin. Pakko oli huuta. Näin. Tunnu noin. Ei taas tätä. Alright. Minne meidän pitää viettää? Pitääks meidän kääntää tätä? Joo. Ei. Ei. Tuossa. Jos mä pidän tänne suuntaan, niin käännä se toiseen jonnekin suuntaan. Ei sinne suuntaan. Noni! Eteenpäin. Ja minun pitää vetää. Näin. Sieltä on nyt varmaan ylöspäin. Eikä pikkuhiljaa löytty semmonen. Ei välttämättä, mulla ei ollu nimittäin mitään hajua tosta. Me joudutaan varmaan työntää tätä meille. Luulin. Koska... Niin joo, tuohon tohon, että me päästään... Hyppimään. Jep. Mutta... Koska... Jatta on semmonen... Ei sinne. Noin. Vitsi mitä haastavaa. No sitten nyt työnnetään. Syvilät alaspäin. Niin. Joo. Hirveetä örinää kuuluu tuota vähän matkan päästä. Joo, tossa on kyllä, no on aika hankalia minun mielestä. Mulla ei en tuu loppujen lopuksi, toinen vetää toinen työntää. Mutta, ku se on vaan, ei osaa vaan hamattu. No ei oikein. Jatta ei niinku... Jatta vaan antaa meille yhden ketjun. Jatta ei oo nyt ihan oikein. No, se oli tämä. Onko se sen vaimo? Jatta ja Jette. Sovitaan. Ilmeisesti. Ai vitsi. Kivat henkselit tulee toisella. Tää muuten näyttää tämmöseltä hullulta areenalta. Nyt tulee se äskeinen häkkiin laitettu tyyppi. Noo. Se on vihane. No. Nyt tapella. Sen bae vietti. Nyt tapella. Au. Alright. Tästä ei idea. Joku joka. Do this. Do that. En minäkään joudun niinku juoksentelemaan tuolla. En mä tiedä. Me ei koo kyllä määntä tätä. Aa joo. No eihän tuo. Meet sinne vaan kato. Hei! Hei! Noni. Sit sivuun. Toiselle puolelle. Ihan yksinkertaista. Älä! Sinä iso rumaa vihreä hulkki. Bye. Kyllä me on tiennyt, että trollit on hölmöjä, mutta me ajatellut niitä näin hölmöksi. Oliko kivaa siellä Marvel? Onko se näin yksi niinku? On se näköjään. Äkkiä potkimaan. Mitä jos minä olisin seisonut itse tässä, kun se meni sitä?
Kyllä me vähän mietin, mutta... No niin, miekin mietin. Ei, kun rupesin justiinsa miettimään, että New Yorkin kaupungille tienottiin. Tai siis tota, ne säästi varmaan nyt monia miljoonia, kun Hulkki tippui sinne. Ei ole ihan tuhoamassa paikkoja. No se. Käsikädessä kuljemme sydän onteloon, se minua niin ahdistaa. Tuoda päin. Ai niin kuin tää kysyy tätä, että missä on tämä elämän eliksiiripuu? Jos me ymmärsin oikein, että se on joku puu. No joo. No, ehkä. Sen näkee sitten jossain välissä. Bye! Ja credits rolling. Ajattelin, että se peli oli tässä. Ei. Sitä minä äkki. Tänne tuntiin voi. Niin, mutta kun se muuttui tommosiksi elokuva. No niin, kato, isi kuolee siellä. Äpäpöi, siinä on se ylös lähtee ryppämään. No se ruokaa. Ja oksentaa. Jos mä silloin krapuulla. Niin, niin. Käy vaan hakemaan sille vaan Fantaa ja hedelmäkarkkeja. Se on niinku tää peli. Rasvaa, sokeria, suolaa, kaikkea elämä eliksiiri. Mäkkäristä syntipulkkassiin. No se. Niin, ei se tarvi kuin pari juustoburgeria, niin koko elämä on paremmin. Harmi, että tuo aika ei tainnut olla sellasi. Meillähän nyt Mäkkäri ihan vanha kunnon. No tää tuskin on sitä aikaa vielä. Milloin kohan? 1940-luvulla, 50-luvulla. Mitä veikkaat? En tiedä siis itse, mutta En muista. Olen kyllä Mäkkärin historiaa lukenut ja katsellut, mutta en muista enää. Eikä se nyt 60-luvulla ehkä. Tää veikko selvä. Me itse asiassa lyö, että Mäkkäri on perustettu, jos on tyylin 68 tai niinku 60-luvun lopulla. Se voi olla hyvinkin mahdollista. Joo. Aha. Nyt painetaan susien kanssa. Jaha. Tulee mieleen vaan Kevin Costnerin leffa. Se oli, ne tykkäsin. Mikä se on se? Tanssii susien kanssa. Tuo nyt mukaan. Näu. Nää en saanut tulta. Niin, niin. Tule, tyli. Painu sinä siitä pois. Täällä on toinen. Bää. Olisiko jossain tota... Mäkkärin juusto purkereita. Checkpointti. Isille tässä vaan heitä. Itellä ei nälkä ole kyllä. Isillä vaan niin paha tota kiljukrapula. No! No ite sanot, että sillä on krapula. Aha. Älä minua tota... Täällä on porukkaa vähän niinku... Joo, nyt on muuten aika synkkä meininki. Joo. Narun jatken. Mene pois! Mene pois! Miten paljon tätä pitää helluttaa tätä? Do the light. Do the light. Missä olisi penkki taas? Autos mä. Siinähän on penkki. Nonni, sattopaa sopivasti. Wii, ja sinne vaan se soitu. Noni. Ah, mä en voinut istua. Tuleehan se näki istumaan. Noni. Jee! Eiköhän tämä Brothers taas ole tässä tällä kertaa, kun päästään. Tämä jakso. Tämä jakso. Tässä katsellaan oikein mukavaa pientä kirkkoa ja hautausmaata. Joo. Tälle ihan mukavissa tunnelmissa. Kyllä, nyt on oikeasti aika mukava tunnelma. Jee! Minä taputan käsi. Ja sinä kaavaan päätä. Onko sinulla kirppuja? Ei. No niin. Joka tapauksessa tämä oli Brothers A Tale of Two Sonsin toinen osa tässä. Yhdellä ohjaimella tätä, kuten sanottuna, pelaillaan ja... Hyvin mielenkiintoista tämä on ollut so far. Joka, anyway, mä oon launut, voi Jonas kiittää. Juuso kuittaa. Ja me näemme seuraavalla videolla. Ja muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta ja kommentoida. Arvostamme sitä suuresti. Varsinkin jos tykkäätte monin peleistä, niin pistäkää kanava tilauksen. Me näemme seuraavalla videolla. Hyvää yötä. Moi.